keskeisin johtopäätös oli se, että meitä tietotyöläisiä ja meidän tietotyöläisten kannattaa pitää taukoja. Eli kaikki nämä tauot palautti ja palautti siitä stressistä. Eli se on se pointti numero yksi, että muista pitää niitä semmoisia rentouttavia taukoja, joissa et niinku räplää kännykkää tai vedä röökiä tai kahvetta pelkästään. Mutta tauot on tärkeitä. Ja sitten toiseksi se, että mielenkiintoisesti, että nimenomaan se metsäympäristö, virtuaalinen metsäympäristö, joka oli luotu siis videolla ja tällä äänimaailmalla, niin palautti kaikista parhaiten näistä muista vaihtoehdoista. Kyllä. Ja se tietysti niin kuin oli kiva meidänkin kuulla, että tavallaan tämä tuli hyvin paljon tukea tälle meidän hypoteesille tätä kautta.